Moi vaan ja tervetuloa uuden videon pariin! Okay, me aletaan kuvata nyt Tallimaidei. Pitkästä aikaa oikeesti. Meillä on pitkää aikaa joulu. Mä kuvasin Tallimaiden. Mä en vieläkään laittaa sitä YouTubeen eikä editoida. Mä en tiedä tuleeko se YouTube. Oikeesti siis me aletaan olla pitkää aikaa jouluna. Onko tää kausi 3? En mä tiedä. Vai 4? Mut siis, muistatteko te viime, jos te olette katsonut niin viime vuonna, niin muistatteko te meidän nää Tallimaidet? Me oltiin, tai se oli varmaan 2 vuotta sitten, me oltiin niin nuoria vielä, me ei tiedetty edes mitä me nyt piti tehdä. Niin, me vaan kuvattiin. Me ollaan nyt tehty näitä aika paljon, me kuvattiin ne kaikki silloin putkeen, niin. Me ei ole sitten ja me tehtiin ne Slash-jutut, niin me ollaan silleen jo tästä niinku silleen experience, mut joo. Meillä on koko aika tänne. Me aloitettiin tällä kertaa mennä Aviapoliksesta. He silloinkin mentiin aina Aviapoliksesta. Mut me ollaan alettu mennä Kivistöstä, mut nyt me mennään Aviapoliksesta, jossa on nopeampi reitti. Muuten me oltais varmaan 47 vastallilla. Niin. Ja me ollaan pitänyt lähteä 55. Mut joo, me kuvataan sit kun me ollaan Aviapoliksessa. Moikka! Nyt mä oon nyt Aviapoliksessa, koska niin, mennäänkö hissillä? Mennään hissillä. Mut kello on 19. Ei, mitä siinä lukee? Ei. Meidän hissi. Ei käytössä. Ei käytössä. Hyvin ongelmallisessa. Mä menen tähän. Tää kirjoilu lakkuu vain. Me kuvataan YouTubea. Hei, tässä ei oo ollut 3 ennen. Onha. Onko? Ei oo. Niin, toi on uusi. Tai tää keskimmäinen. Varmaan tää keskimmäinen uusi. En mä tiedä. Joo, me ollaan kohta tuolla ylhäällä. Ja meidän tulee 5 minuutin päästä meidän bussi. Joo. Ja me ollaan mun pilasta. Joo. Täällä pallerossa. Me kuvataan sitten bussissa lisää. Joo. Heippa! Okei, nyt me ollaan ylhäällä. Me ei pitäisi odottaa, koska se on vielä 5 minuuttia. Siis meitä 6:00 tulee ihan tarpeeksi. Niin tulee. Miksei 5:06 vois tulla 1 000 000? Joo, siinä on vieläkin 5 minuuttia. Niin. Että, joo. Joo. Me kuvataan sitten. Tolla tyli Riia tulis. Aattelin, jos tulis tolla. Totta. Sitten mä tulen, moi! Mut eikö se tuu 6:00? Ei minusta. Aiku se tulee tolla? Okei, joo. Mä kuvataan nyt bussissa. Moikka! Ei se oo varmasti. Moikka! Okei, me ollaan nyt bussissa. Mä ollaan hubabubaa. Okei. Siis, tää bussi oli taas myöhässä. Tää on aina myöhässä. 5:76. Aviapoliksessa. Älkää menkö oikeesti aviapoliksen kautta enää. Meitä kiistöön, se on aina niinku varmaan aikaisinkin. Se on oikeesti. Niin. Tai jos kerran se oli myöhässä, siis ei se voittaa. Kerran kun mä olin tuolla Kivistössä on nyt uudet bussimiäkin. Ne on ihan siinä, kun menee ovesta ulos. Niin. Mutta kerran kun menin Aviapoliksesta 5:06, kun oli talvi. Mä olin melkein 3 tuntia seisoin tuolla, koska yksikään busseista ei tullut. Yksi tuli 10 minuuttia liian aikaisin, mut sitten mä juoksin sinne, sit se vaan lähti. Oikein mä en taju. Mä olin varmaan kippeellä. Niin. Tai sit mä olin jo tallilla. Mä menin aikaisemmin. Sä et tullut silloin, eiku? Tulin. Mä menin Kivistöstä mun mielestä. Eiku, mä menin tosi aikaisella, kun sun loppu myöhemmin kuin mulla. Oh, no, niin mä A few moments later. No ihan sama, en muista. Tai sitten pääset kyydillä ehkä. Mutta mä pääsin varmaan kyydillä oikeastaan. Mutta nyt mä ollaan siis matkalla tallille. Ja sit haetaan pyörän eka putsaa kamat. Ja sit haetaan pois. No joo. Nyt mä ärsytän, kun nyt mun tunti niin kun meni 19-20. Niin nyt kukaan ei voi tulla kuvaamaan ensi tunnille. Koska kukaan niinku kaveri ei varmaan pysty jäädä. Varmaan Vilma toi. Sanoit siis 19-20. Niin mua ärsyttää. Kukaan ei voi varmaan tulla kuvaamaan. Perjantaina. Ai. En oo varma. Mut joo. Moikka! Nyt me ollaan tallilla. Ja listat on varmaan tullut jo. Hei, ei katsota listoista. Katsotaan vasta tallilla. Katsotaan tallilla. Joo. Seinältä. Koska hanke tuo
eka. Koko. Koska mä voin saada silleen, että se on hyvä tai huono. Joo. Oliko se on hyvä? Mä oon niin hyvä. Wop! Okei. Nyt sä oot hyvä uu. No sillä on tää ei sekka. Toi olla... Lakku. Ei. Toi saattaa olla se GP-kouluhevari. Siis täällä on joku ihan sairaan hyvä koulu. Ainakin Mieri sanoi, että... Mä en tullut kuppia kesällä. Mä pitää etsikään koskua. Viisat on varmasti. Okei, mutta joo. Moikka! Me kuvataan sitten kun tota... Sitten kun me laitetaan, että... Me kuvataan sitten kun tota... Sitten kun tota... Mä en tää nähdä. Sitten kun tota... Ollaan katsottu lista. Niin. Okei. Kelle meillä? Ysiala. Ysiala, jes! Mä haluan kysyä ilman satulaa. Marja menee tiskulla. Mikä tämmönen? Odessa Liuf, Evi Lexus. Eikö Evi vaihtanut katoa meidän ryhmää? Joo. Tai nyt ohon. Onks Marja vaihtanut meidän? Kuhan Aleksandra? En mä tiedä, mutta... Minä. Mutta joo. Mä menen Ysialla. Jes, moikka! Moi Liisa! Jatkuu tallimaidei. Mä oon täällä Vardan kanssa. Mun pitää ottaa valokuus. Joo. En metsistä nyt. Ja Gideonin. Hallo. Mä menen siis Ysialla ilman satulaa. Täällä on hevosia. On hevosia. Moi! Siinä on Gideon. Ja täällä on nakkipallero. Nakkipallero. Joo. Anteeksi, minne toi menee? YouTubeen. Tapahtuu asioita. Mä oon siirinkaan jumistaan. Me ei saada tota auki. Ei vitu auttaa. Nyt joku apu. Auki. Joku päästä mennä pois. Ainoa chanssi. Mennä Hannan kotiin. Mä en halua joku ongelmia. En mäkään. Missä ei tää onkin kulkee? Miks ei tää... Ole, mä tein sitä samaa tekniikkaa. Ei, nyt tää onkis. Miks ei tää onkaan onkasta? Okay, ensi kerralla oli ehkä sitä sitten kiinni. No joo, niin. Mutta niin pelästy. Ongelmasta selvitty. Niin. Hei, tää lähtee mun tallimaideihin. Joo. Mitä? Sano nyt. Hoidin pilaa. Eli tässä on mun pirtsipyllöri. Pyllöri. Niin. Ja mä nyt mieltä ja siirrytään me näkään mukaan. Joo, mä menen moikkaan nakkia taas. Ja me mennään kanssa kattoo Miarin tuntia. Se menee ilman satulaa. Mäkin menen ilman satulaa. Ysialla. Nakki! Hallo! Nakki, tule! Moi pallo! Nakki! Nakki! No! Oho, mitä? No! Milla teki tää hymyile? Varda osaa sen. Tule Nakki! Naksutiin! Kato. Ei tule mitään. Nakki osaa saman. Nakki. Totta, joo. Nykyään mä en ole sinua. Nyt tulee. Nyt tuli! Hyvä! Ei ole mitään! Moi nakki. Okei, mä oon nyt kattomassa tuntia. My phone! Okei, mä kuvaan Mariaa, mutta mä kuvaan vasta laukas, koska mä oon kuvannut sitä niin paljon. Mä kuvaan melkein kaikkia. Mä katsoin sen just tai. Okei, mutta... Enää... Mä menen kattoo. Mä menen
kohta puoli. Okei, okay, mä lähden 5 minuutin päästä laittamaan Ysiolle suitsia. Ja mä jään kattoo tähän. Joo. Mä kerron, jos kuvasit kaikkia. Joo. Varsin. Maria väitti just, että ei se osaa. Eli siirry sulle kuva, kun se laittaa niitä, ja mä tuun kuvaamaan mun puhelimella. Mä tuun kuvaan mun puhelimella, laitan jotain rynäpätkiä. Ja siirry kuvaa, kun se laittaa. Valmiiksi. Älä kuvaa sit sillä, että tyypit näkyy. Niin jos löytyy. Joo. Joo. Mä teen silleen, jos ne menee tästä, niin mä teen silleen, että niitten naamat ei kohdalla. Tai kysyy vaikka Adessalta tai Fannilta, että voiko niitä kuvaa tai Mariaa. Mariaa mä saan kuvata. Kysy Marialta. Ei kun Adessa. Siis Siri lähti just ja mä oon täällä. Mut joo. Tää kohta laukkaa. Okei. Mut siis mä kuvaan sit varmaan Mariaa. Mut joo. Mä oon menossa kotiin ja mä menin siis Ysjalle.